Moi, mä olen Jani Laine, 32-vuotias peltiseppä kattotutkalla. Olen työskennellyt kattotutkalla 1,5 vuotta peltiseppänä. Päädyin kattotutkalle, koska halusin päästä tekemään konesaumakattoja ja halusin työnantajan toimineen alalla pitkään ja että missä olisi tulevaisuuden näkymät positiiviset. Tästä syystä päädyin kattotutkalle töihin. Työni pitää sisällään vanhan vesikaton purkutöitä ja sekä uuden vesikaton pohja- ja pellitystyöt. Kattotutka on työpaikkana erittäin hyvä. Työyhteisö on aivan loistava. Meillä on erittäin hyvä yhteishenki. Sen lisäksi kattotutka tarjoaa tosi monipuolisia ja haastavia työkohteita. Parasta työssäni on ehdottomasti se, että näet joka päivä konkreettisesti oman kädenjälkes. Pääset haastamaan jokaisella työmaalla ittees, kun tulee uusia kohtia eteen, mitä et ole aikaisemmin työstänyt. Sen lisäksi vaihtuva työympäristö pitää mielen virkeänä, kun työmaat vaihtuu muutaman kuukauden välein. Ja totta kai työkaverit on aivan loistavia. Olisitko sinä uusi työkaverini?